mainoksia, jotka saapu jo tuosta paikalle. Täällä on menossa Tsaa 2013 esiintymistaidon leiriläisten konsertti. Puolet leiriläisistä kerkesi jo laulaa, mutta meillä on onneksi vielä puolet jäljellä. Eli tosiaan me ollaan keskiviikosta asti ollut tuolla Metelin sillanpään kartanossa näiden leiriläisten kanssa. Siellä ollaan harjoiteltu kädentaitoja, meikkaamista, hiustenlaittoa. Sanna Sämppi, tuttu Voice of Finlandista vuodelta 2012, on ollut opettamassa leirille laulutekniikkaa. Sitten leiriläiset on saanut äänittää omat demoäänitteensä RRM-studiolla, joka sijaitsee myös tuolla Metelin sillanpään kartanossa, että jos jollain on jotain rockitsia, niin ei muuta kuin sinne sitten äänittelemään. Joo, no ei kai siinä pitää puhetta, otetaanpa sitten. Sitten Oona Penttilä lavalle. Oona tulee Oulusta ja hän on 16-vuotias. Oona laulaa meille kappaleen On elämä lain. Kiitoksia Oona. Seuraavana meille tulee Pohjoisen tyttöjä kans lavalle, eli Tara Pulkkinen. Tara tulee Rovaniemeltä asti, hän on 13-vuotias ja laulaa meille kappaleen Linnunpurkki. Ole hyvä. Jos kerrot rakkautesi, tyttö valloittamaan lavaa seuraavaksi. Eli Pieta Virta, hän on 19-vuotias. Eli sä olit nyt sitten niinku leirin vanhin. Miten sä tulit toimeen noiden nuorempien kanssa, kun onko sä siellä jotain villasukkia vai? No arvaa. Mä juuri ottaa mun ryhkuvoitajat ja kaiken maailman ihmevoitajat esiin. Mä näyttäis edes vähän niinku noin siloposkiset enkelivauvat. Okei. No, ei siinä mitään. Laulat sitten, missä muruseni on. Kertaa mukana leirillä. Jemina on tosiaan 15-vuotias. Ja sä oot saanut nyt sitten houkuteltua sun pikkuveljen ja serkukin tänne leirille tänä vuonna. Mitä sä oot siinä onnistunut? Pikkuveljen kanssa oli aika helppoa, mut serkku oli vähän hankalempi tapaus. Mut kyllä senkin sit saatiin taivuteltu. Joo. No niin. Ilmeisesti leiri on sitten ollut hyvä. Jemina esittää meille kappaleen Valehdella. Sí.
90 on saapunut vasta paikalle, eli täällä on menossa Tsaah 2013 esiintymistaidon laululeiriläisten konsertti. Ja me ollaan tosiaan keskiviikosta asti oltu tuolla Vetelin sillanpään kartanossa näiden leiriläisten kanssa ja lauleskeltu, syöty, ei olla nukuttu, meikattu, laitettu hiuksia, äänitetty omat demoäänitteet. RRM Studiolla, joka sijaitsee myös tuolla Vetelin sillanpään kartanossa. Okei, mä kutsunkin sitten Jeminan Serkun tänne lavalle, eli helsinkiläinen Janina Leminen. Janina on 15-vuotias, tosiaankin. Ja minä nyt saisi toukuteltua tänne, eli minkälaista leirillä on ollut? Tosi kiva, nämä ihmiset on ollut niin ihania ja mukavia. Se on hyvä, etten jättänyt tulevat. Janina laulaa meille kappaleen ihmisten edessä. Olet meistä vahvempi, tässä siihen pelkään. Kaupungin pimeää, ihmisjoukko kohdalla, pidä kiinni kovempaa. On ollut opettamassa muun muassa The Voice of Finlandista tuttu Sanna Säntti. Hän siis oli The Voice of Finlandissa vuonna 2012. Hän oli opettamassa tosiaankin leiriläisille laulutekniikkaa ja meikkaa ja maskeeraa ja Eveliina Vihriälä Kuusela Kemistä. Hän oli tosiaankin opettamassa leiriläisille meikkaamista. Sitten hiustenlaittoa opetti Susanna Hihnala Kokkolasta. Ja mitäs muita meillä on ollut? Eilen oli luennoimassa Pauliina Jokinen. Tosiaan hän on tuttu salkkareista ja kävi itsekin Tsaah laululeirin vuonna 2010 oliskoon ollut. Tosiaan Pauliina esiintyy täällä kello 13. Ja sitten eilen oli tietysti Airi Hakala myös. Niin, freelancer toimittaja. Onko mä nyt luetellut kaikki? Niin, ja minä olen hyvä ruoanlaittaja. Okei, no niin, meille tulee seuraavaksi esiintymään Iina Salmi. Elikkä siis Iina on nyt 4. kertaa mukana leirillä. Me ei päästä siitä ilmeisesti ikinä eroon. Meinaatko tulla vielä ensi vuonna 5. kertaa? Kyllä mä meinaan, tää on ihan rento meininki. Elikkä Iina on tosiaan 16-vuotiaasta ja tulee Ryttylästä. Iina laulaa meille kappaleen Katson autiolta hienossa. Ole hyvä. Se ennen puolta yötä suljetaan. Päivä oli ehkä liian lämmin. Ilta tuulilla lempeämpi. Sen kuiske vain on minun seuranai. Seuraavana lavalle astuu seinäjokilainen Salla-Maria Saarimäki. Hän on 16-vuotias ja laulaa meille kappaleen Särkyneiden sydämen tie. Miten sä itse löysit tiesi tänne leirille? No, mä kuulin tuolta vaatteilta, että tällainen on olemassa. Sitten päälle tulla testaamaan ja on vielä tyytyväinen. Se on hyvä. Okei, ei mitään muuta kuin ole hyvä. Särkyneiden sydänteen, tien valoisampaa puolta kuljetaan. Me ollaan kuin lähdetön puu, joka elämän tuuleen katuu. Me ollaan kuin rauhuttivan vaan matkalla vaan.
vähäisimpänä. Meille tulee leiri toinen poitsu tänne lavalle. Ihana hurmuri, Miika Virtanen Helsingistä. Miika on 13-vuotias. Ja hän laulaa meille kappaleen Puuttuva palanen. Tosiaankin, joo, eli siis tänne on nyt ilmeisesti tulossa koko leiri, eli koko koukkaronkka on tulossa nyt tänne lavalle, että tulkaa vaan. No niin, eli sä oot tosiaan Jemina pikkuveli, niin kannattiko tulla? Miksi sä lähdit? Mä lähdin tänne sen takia, koska mä tykkään laulamisesta ja mä tiesin, että alkoi olla tyttöjä. No, oletko viihtynyt? Onko? On täällä aika monta tyttöä. Et ole vielä tyttöystävää löytynyt. Okei, no ei mitään muuta kuin anna palaa vaan. Kaatat muuhun ja mä haju suhun koulun viereisellä kiskalla. Heti tajun, että oot mun makuun, samat bändit tykkäys listalla. Tää tuntuu helpolta, just niinku ois tunnettu aina. Mun sydämestä puuttuu palanen ja uutuu, se on sun näköinen. Mun sydämestä puuttuu palanen ja uutuu, sä voisit tätä sen. On puuttuva palanen, kun puuttuva palanen. Yllätin mun, koko bränki on ollut joskus 13. Kun se yks tyttö kuukymmenen oli niinku makaroni ja 13. Mut en tietäkään näyttänyt siitä piti kurkien edessä, on hirveä aito. Vaikka paikka olis räähönny, mitä pian takapumma teis alku kirjeen vaihtoo. Lipat takana ja elämä edessä, se rytmi oli 90 ppm. Niinku Jordanin ilmatyyli, tyttö teki vaan mun askelista GPS. Kiitos Miika. Annetaan vielä hurjat aplodit kaikille leiriläisille. Tän koko hässäkän. Ja ei mitään muuta kuin kiitos minun puolesta. Minä toivotan leiriläisille hyvää kotimatkaa ja hyvää kesää ja teille kaikille hyvää kesää.